ja pikkusen trendejä. Yeah. Ajatellaan, että verkkoa, sosiaalista mediaa voi katsoa useasta näkökulmasta ja myöskin ymmärtää usealla eri tavalla. Ja ehkä niin kuin se perustaso on tavallaan, että tietää, että on Facebook ja näin sä laitat Facebookiin sen postauksen ja on Snapchat. Ja, mikä sen idea on. Tietää ne välineet, niin sillä pääsee jo aika pitkälle. Pystyy jo käymään ikään kuin keskusteluja. Mut sitten jos haluaa niin kuin lähteä ehkä sitä omaa työtä kehittämään ja viemään asioita vähän eteenpäin, niin sitten tarvii jo vähän tiedostaa trendejä, eli missä mennään, miltä ehkä lähitulevaisuus näyttää tilastojen ja monien muiden silmissä. Ja sitten jos oikeasti haluaa niin kuin syventyä nettiin ja elää sitä maailmaa, missä ehkä ne nuoret elää, niin sitten pitää tunnistaa niitä ilmiöitä ja sitä verkkokulttuuria. Ja ehkä tavallaan se niin kuin tiedostaa, että minun verkkokulttuuri on erilainen kuin sinun, tai otetaan se 15-vuotias tai 13- tai 18-vuotias, niin jokaisella on ikään kuin erilainen se verkkokulttuuri. Ja tavallaan ulkopuolisena me voidaan niin kuin tarkastella sitä ja yrittää ymmärtää, mutta täytyy niin kuin hyväksyä se, että me ei olla siinä asiantuntijoita niin kuin siinä 13-vuotiaan kulttuurillisissa jutuissa, mutta me voidaan oppia siitä. Mutta se vaatii aika paljon työtä ja se vaatii ennen kaikkea sitä, että uskaltaa astua sieltä turvallisesta Facebook-kuplasta vähän ulos ja katsella, että mitä muualla netissä tapahtuu ja miten siellä toimitaan ja ollaan. Ja kysellä ja olla kiinnostunut niiltä kasvokkainilta nuorilta, ketä tapaa, että missä he viettää aikaa ja miksi ja tavallaan mikä heille on merkityksellistä ja semmoisia. Niin sieltä voi saada myös hyviä semmoisia, mihin mennä itse sitten tutustumaan. Mutta jos mennään trendeissä ensimmäiseen, niin me ollaan otettu ensimmäiseksi kohdaksi se, että tänä päivänä viestintä on monikanavaista, tai se kommunikaatio, sosiaalisuus on monikanavaista. Eli ei aika harva käyttää pelkästään yhtä palvelua, vaan käytetään useita palveluita ristiin rastiin. Ja tämä on ehkä nuorisotyössä iso haaste meille, että sanotaan, että 10 vuotta sitten, jos meni IRC-galleriaan, niin tavoitti tavallaan koko, voi sanoa, että tavoitti koko nuor, sen oman ikäryhmänsä. Ja nyt jos ajatellaan, että ei ole oikein semmoista välinettä, mihin voisi sanoa, että tavoittaa kaiken kansan, kun minä tähän nyt laitan tämän meidän juttu, niin nuorisotyössä ehkä semmoinen haaste, että tuudittaudutaan helposti siihen yhteen tuttuun, eikä tavallaan katsella, mitä muita kanavia taustalla pyörii. Ja sitten ehkä se, että tässäkin pitää ymmärtää jokaisen kanavan se omalaatuisuus ja erikoisuus kulttuuri. Että se sama viesti ei toimi Facebookissa ja Snapissa ja Instassa ja Twitterissä, vaan se pitää muovata jokaiseen. Ja ehkä vähän myös se, että jollekin työntekijälle saattaa sopia paremmin se Snapchattiin, mutta se ei tarkoita sitä, että mun ei tarvitse ymmärtää sitä, vaan että sit mä voin tuottaa sisältöä johonkin muuhun ja tavallaan tulla mukaan siihen. Että ei yhden tarvitse tehdä kaikkea. Mutta ehkä niinku tärkeä on muistaa se, että ei jaa sitä samaa sisältöä kaikessa. Että Installa kun ottaa hienon kuvan, niin ei iske sitä samaa kuvaa Twitteriin ja Facebookiin ja joka paikkaan. Vielä sitten kun tuolta puhelimen muististä jakaa sen Snapchattiin. Koska se on vähän myöskin sitten niinku sen nuoren tai kuka onkaan siinä niinku seuraajana myöskin se aliarviointia. Että ei ketään kiinnosta nähdä sitä samaa kuvaa niinku viidessä eri ympäristössä. Plus, että se ei toimi tavallaan. Jos ajatellaan, että Snapchattiin ehkä kuvia ei niin julkaista, niin ennemmin pisee sen sitten siihen videoon ja niin edelleen, niin sen saman asian. Niin, että toki se on niinku helppo keino työntekijälle, mutta sitten taas niinku, ei se välttämättä ole se kaikkein paras. Ei ainakaan ole tavoittavin, ja sitten se on myös tylsää. Kyllä. No sitten iso trendi on se, ollut jo jonkun aikaa nähtävillä, että se sisällöntuotanto reaaliaikaistuu. Ja tämä on ehkä kulttuurillisesti, jos ajatellaan, että me ollaan totuttu siihen, että kun käy hassu sattumus töissä tai kaupassa, niin sitten me illalla kirjoitetaan se Facebookiin, että kävipä tälleen. Niin siinä on ehkä myös ammatillisesti meille sellainen iso juttu, että miten me tuotetaan sitä sisältöä tälleen nykyaikaisesti. Koska nuorethan tätä tekee, ne viestii saman tien tästä hetkestä, että missä ollaan, mitä tapahtuu, keiden kanssa ollaan. Ja se on jo vanhaa sitten, jos tavallaan ajatellaan, että tänään on tapahtuma ja mä illalla sitten, kun mä meen, tai tapahtuma on ohi, niin mä laittelen sinne kuvat jakoon, niin sitten se on tavallaan jo mennyt. Ei se enää kiinnosta siinä kohtaa. Se on jo niinku kohdattu, se, koettu se tapahtuma. Ja myöskin, että kun aika paljon nuoret, kun sosiaalinen media on sosiaalista, niin siihen sitten taas se vastapeluri haluaa ehkä reagoida jollain tavalla, niin se on myös hänelle sitten myöhäistä reagoida, kun tapahtuma on ohi, kun olisi halunnut kysyä vaikka jotain. Tai vaikuttaa, mitä siellä tapahtuu tai muuta, tahansa, niin ei sitten enää viitti. Se on jo sitten mennyt ja ollut. Se on iso haaste nuorisotyössä myös oppia tähän, että
niin kuin totuttaisi tuottamaan sitä sisältöä niin reaaliaikaisesti, oli se sitten Snappiin tai Instaan tai mihin tahansa. Ja ehkä tavallaan myös se, että nytkin kun me puhuttiin tapahtumasta, mutta tavallaan ei tarkoita sitä, vaan se tarkoittaa tavallaan sitä koko työn, niin kuin, koko työn kuvaamista, eli en tarkoita nyt kuvaamista niin, vaan niin kuin tavallaan, että se näkyy siellä. Eli esimerkiksi se, että kun sitä suunnitellaan ja tavallaan kaiken tuottaminen siihen, niin me monesti ajatellaan, että se on niin kuin, tavallaan ei kiinnosta ketään, mutta ei siitä pitäisi päästä vähän yli. Ja tässähän on ollut kokeilijoita, jotka yrittävät tuoda näitä live-striimausjuttuja, niin kuin Periscope oli. Oli ja eli. Eli nyt se on aika, eilen kävi just katselemassa, niin ei siellä montaa lähetystä Suomestakaan ollut tulossa ja meneillään. Ja eilen oli sunnuntai vielä, että olisi voinut olla, että ihmisillä on aikaakin. Ja Facebook on kokeillut sitä omaa live-palveluaan. Ei sekään ihan valtavia suosioita ole saanut. Dalai Lama taisi olla eilen vai tänään livenä. mut niin, mä veikkaan, että yksi syy siinäkin on, että siinä se yleisö on liian iso. Kyllä. Siis osa haluaa tavoitella Periscopessa vaikka sitä koko maailmaa. No tietenkin, jos ajatellaan vaikka firma tai joku tämmöinen. Mut aika moni haluaa jakaa se ehkä niin kuin omalle tietylle porukalle ja rajata, että kenelle se jaetaan se video tai se live-juttu. Niin siihen ei ehkä sitten Periscope tai Facebook niin hyvin toimi. Niin, siihen käyttää sitten Snapchattia tai WhatsAppia tai jotain muuta, missä sä pystyt määrittelemään, että kuka sun sisällöntuotannossa näkee. No sitten trendit, niin tää on vaikea sanoa. Työntekijän lähettilyys. Hyvä, että sä sanoit. Se vakiintuu. Eli ideana se, että me ollaan totuttu siihen, että meillä on viestintäosasto, joka tiedottaa tai asioista. Tai viestintäihminen tai osa-aikainen sellainen, niin. mutta kuitenkin joku ihminen tai taho, joka hoitaa sen koko viestinnän. Se, kenen työnkuvassa se lukee. Mutta tämä on nyt suuressa muutoksessa. Yritykset on tähän jo tosi hyvin löytänyt keinot, ja meillä pikkuhiljaa nuorisotyökin alkaa ehkä tähän suuntaan menemään, mutta... Ja mitä tämä nyt sitten tarkoittaa käytännössä, niin voisi ajatella niin, että jos on se viestintäihminen, viestintäosasto, viestintäjuttu, niin ikään kuin koordinoi meitä jokaista tuottamaan sitä viestintää sit omasta duunista ja tavallaan siitä. Eli jokaisella työntekijällä on tavallaan velvollisuus tehdä oman työnsä näkyväksi sinne sosiaaliseen mediaan. Miksi niin? Miksi se on hyödyllistä? Niin ehkä voisi ajatella niin, että... Se tulee vähän erinäköistä, että jos viestintäosasto tekee, niin sit se on yhdennäköistä, jos sä teet tai mä teen, niin sit se näyttää jo eriltä. Eli silloin myös on mahdollisuus tavoittaa erityyppisiä vastaanottajia sille, että joku tykkää sun päivityksistä ja joku jonkun muun, niin sit se tarttuu siihen. Ja viestinnässä tällä hetkellä iso sana on se persoonallisuus, ja ikävä kyllä, niin aika harvoin, jos se on jonkun viestintätahon tekemä organisaatio, niin se ei ole välttämättä kauhean kiinnostavaa tai persoonallista, mutta sitten kun se on Mimmin tekemään sieltä kentältä, niin se on ihan eri tavalla se persoona näkyy siinä. Ja myöskin sitten se nuori niin saattaa olla, että se kiintyy siihen paljon helpommin, se kiintyy siihen Mimmin viestiin, mutta ehkä myöskin sitten suhun viestiänä ja haluukin seurata sun päivityksiä. Tai me ollaan jo tuttuja jostain, niin helpompi tavallaan siihen, että jos ajatellaan niitä somen trendejä tai niitä, niin toisaalta myös se, että semmoinen organisaation kiinnittyminen on aika, täytyy olla tosi inessä siinä jutussa ja olla se, niin kuin, jee, tämä on mun juttu, niin sitten ehkä kiinnittyy siihen organisaatioon, että lähemmin just niihin ihmisiin ja persooniin, niin se on tavallaan tämä työntekijä, tämä hankala sana, niin tekee myös siitä viestinnästä niin kuin niin kuin helpompaa, että ei tavallaan sitoudu, on isompi asia seurata organisaatiota Instagramissa kuin sua. Ja toisaalta asettaa niin kuin kahdenlaisia haasteita siinä, että yhä tarkemmin ehkä pitää tietää tavallaan se oma vastuukin siitä, että kun mä nyt jotain viestin, niin mä edustan sitä organisaatiota, mutta toisaalta mun pitäisi myös pitää ne persoonallisena viestit, eikä liikaa pelätä, että jos mä nyt näin sanon, niin tuleeko kaupunginjohtaja tai joku muu antamaan mulle satikutia. Iso setä tai täti, niin. Ja ehkä se, että jos ajatellaan niin kuin työpaikkaa, niin silloin kaikilla työntekijöillä täytyy olla niin kuin ikään kuin kirkkaana se oma työpaikan visio, niin sitähän se voi paketoida eri juttuihin. Toisaalta on vähän semmoinen, että tämä saattaa ahistaa siellä esimiestahollakin, että en niin kuin antaa työntekijöille semmoista vastuuta, että nyt sun pitää olla tämmöinen työntekijälähettilyys hoitaa, kun tavallaan se, että sitten pelätään just se, että jos käy jotain. Eli tämä on semmoinen niin kuin myös tämmöinen niinku esimiehen duuniin haastava juttu, että tavallaan antaa mahdollisuus ja lähteä niinku kokeilemaan uusia juttuja. Sitten jos erehdytään, niin sitten korjaillaan ja niin edelleen. Eli se, mutta toisaalta se, että jokaisen työssä
pitäisi näkyä, että jos ajatellaan, että mun työstä ei näy sosiaalisessa mediassa muuta kuin se kaupungin tai kunnan tai järjestön tai jonkun virallinen nettisivu ja siellä lukee, milloin minut tavoittaa, niin tavallaan se, eihän silloin minun duuniani ole olemassa, kun se ei siellä nuoren maailmassa siellä sosiaalisessa mediassa tule näkyväksi mun työ. Niin tällä on myös mahdollisuus tuoda niin kuin sen työn monipuolisuus näkyviin, ettei välttämättä näy vaan se, että kun on joku tapahtuma tai joku megaspektaakkeli, eli sitten tavallaan sitä arkiduunia pystyy tämmöisellä myös käymään vuoropuhelua niiden nuorten kanssa. Ja myöskin, niin kuin, en tiedä mikä sillä on oikea termi, mutta yritysmaailmassa niin paljon myös niitä asiakkaita aktivoidaan siihen, kyllä, ne viesti siitä tuotteesta tai siitä yrityksestä. Ja sama meidän olisi hyvä miettiä, että miten me voitaisiin antaa nuorille vastuuta, että nuoret viesti siitä meidän jutusta, meidän palveluista, toiminnoista. Plus, että jos ajatellaan, että minä viestin, niin sittenhän se on aina vähän semmoinen, niin kuin se ei ole ehkä niin uskottavaa kuin se, että jos se nuori kertoo toiselle nuorelle, että tuolla voi tehdä sitä tai toi on tämmöinen tai mitä tahansa muuta juttua, niin, tai tehdään tässä nyt yhdessä verkon yli tätä, niin se on kuitenkin aina niin kuin uskottavampaa myös se. Ja mun mielestä on älyttömän hieno ja rohkea avaus. Muutamissa seurakunnissa mietitään tällä hetkellä, että annettaisiin vastuuviikkoja nuorille, niin nuori olisi vastuussa, mutta saisi vapaat kädet tehdä ja hoitaa seurakunnan koko viestintää viikon ajan. Ei pelkästään siitä nuorisotyöstä, vaan niin kuin diakoniatyöstä, jumalanpalveluselämästä, kaikesta mikä siihen liittyy. Se on aika kova juttu, jos tämä saadaan toteutettua. On. Ja siis yleensä kun meillä on aina se pelko, että käy jotain ja sitten voiko näin tehdä, niin tässä on ainakin nyt lähdetty heittäytymään. Kyllä. Se on niin kuin iso askel, että monessa paikassa mietitään, uskalletaanko antaa työntekijöille vastuuta viestinnässä. Ja sitten taas toisaalla mietitään, että uskalletaanko antaa nuorille koko jutusta vastuuta. Että laidasta laitaan kyllä liikutaan tällä suhteen, mutta uskon, että tämä tulee kyllä lisääntymään ja yhä rohkeampia ja vetoja tullaan näkemään. Toisaalta se on elinehto, kun ajatellaan, että millaisessa viestitulvassa ja informaatioähkyssä me eletään koko ajan, niin täytyy hakea tämmöisiä keinoja erottautua, kyllä, siitä ja tulla nähdyksi, koska nuorisotyö kilpailee ihmisten ajasta ja aika on ehkä se kallein, mitä ihmisillä on, niin tavallaan se, että et tietyllä tavalla. Mutta toisaalta sitten, jos taas ajatellaan, että on elämässä jotain haasteita, ja siihen tarvitsisi ehkä nuorisotyöllistä jeesiä, niin sielläkin kilpaillaan tavallaan siitä, että tullaan nähdyksi. Mm. Eli miten tavallaan meidän palvelut tulee löydettäväksi mahdollisimman helposti, ja siinä kohtaa, kun haluaa mennä harrastamaan uutta juttua tai tarvii muuta nuorisotyöllistä jeesiä, niin sitten tavallaan bongaa sen ja muistaa, että totta, näin sen tyypin siellä, laitan sille niitä helppoja kanavia pitkin viestiä. Yksi trendi, mikä, tämä on ehkä ollut olemassa niin kauan kuin somea on ollut tai verkkoa on ollut olemassa. Toisaalta tämä on semmoinen, että mikä helposti pidetään, että me vaan mennään sinne omaan kuplaamme eikä puhuta muille, niin se on ehkä myös semmoinen, mikä helposti vähätellään, että sitä ei ole olemassa. Yhteisöllisyys lisääntyy sosiaalisen median myötä. Ei oikeastaan ikinä ollut niin helppo löytää sitä omaa paikkaa tai kanavaa, mihin haluaa kuulua ja missä on samalla tavalla ajattelevia ihmisiä tai samanhenkisiä ihmisiä. Niin, toisaalta jos ajattelee just se, että koskaan ennen tekniikan tämmöiseen kehittämistä, niin on helposti ollut semmoinen niisk, olen ainoa tällainen, niin nyt se löytyy tosiaan vaikka Malesiasta tai jostain muusta niin kuin maasta se oma hengenheimolainen niin hyvässä kuin pahassa. Eli yhteisöllisyys semmoinen, niin kuin voisi ajatella, että se on tuonut sosiaalinen media myös semmoisen trendin meille, että me halutaan edustaa sitä asiaa, joka meille sillä hetkellä on tärkeä. Me edustetaan sitä niin sen aikaa, kun se on meille mielenkiintoista, ja sitten me saatetaan hypätä niin kuin toiseen asiaan tekemään jotain muuta, mikä sillä hetkellä on meille kiinnostavampaa. Ja se ei tarvitse olla niin kuin maailman pelastaminen, vaan se voi olla vaikka niin kuin, se voi olla sekin. Se voi olla se, mutta se voi olla vaikka Sunny Car Centerin, no, nyt jo purettu surullisen kuuluisa tolppa vaikka Hämeenlinnan pellolla, niin se saattaa yhdistää viikoksi ihmisiä. Siitä tehdään hauskoja meemejä ja siitä tehdään, niin kuin sen ympärillä jutustellaan ja vietetään aikaa. Ja vaikka tässä nyt on esimerkkinä Sunny Car Center, niin toisaalta se on hyvä esimerkki siihen, että kun se ei tosiaan tarvitse olla mikään maailman rauha, oishan sekin kiva, mutta tavallaan tässä se ihmisille syntyy, että ne on mukana tekemässä yhdessä jotain asiaa, niin sattuu nyt kiinnostaa se Sunny Car Centerin tolppa, ja tavallaan sit yhteisöllisesti toimitaan siinä niin kauan, kun se on meistä kiinnostavaa, sitten siirrytään seuraavaan asiaan. No okei, tämä on ollut tosi pitkään niin kuin netissä tämmöinen ilmiö, että sittenhän on ehkä palattu taas
takaisin jossain kohtaa, mutta tosiaan tuossa loppuvuodesta tämä nähtävyys on poistunut. Ja sinänsä ihan mua lämmitti tätiä, koska viime vuonna, kun oli noi penkkarit, niin Ilta-Sanomissa tai Iltapäivälehdessä jossain oli nuori mies oli pukeutunut myös Sunny Car Centerin tolpaksi, eli tavallaan tämä meemi oli noussut myös tänne reaalimaailmaan. Mutta niin kuin kaikessa tässä, niin kuin me olisi kaikkien hyvä tiedostaa se, että se saattaa olla tosi tärkeää jollekin kuulua, vaikka se viikko siihen Sunny Car Center meemiryhmään. Se saa sen yhteenkuuluvuuden tunteen siitä ja se saa sen positiivisen fiiliksen, että hei mä oon tehnyt jotain vaikuttavaa. Mä kuulun johonkin ryhmään. Kyllä. Et me helposti vähätellään sitä, että eikä edes nähdäkään tollaisia asioita välttämättä. Et kuvitellaan vaan, että jos se kuuluu partioon tai nuorisovaltuustoon, järjestettyyn juttuun, niin sitten sillä on niinku asiat reilassa ja se on turvallisissa, hyvissä harrastuksissa ja piireissä. Ja näitä on, niinku, tämä yksi esimerkki, näitä on lukuisia esimerkkejä, mikä tahansa se yhteisö voikaan olla. Jossain edistetään sitä maailmanrauhaa ja jossain sitä, että Sunny Car Centerin tolppa olisi jäänyt. Siinäkin kohtaa, ennen kuin tuo purettiin, niin Hämeenlinnan kaupungin kerättiin adressia, että sitä ei purettaisi, mutta se on nyt poistunut sieltä. Mutta nämä ihmiset varmasti löytyneet joku toisen ryhmän. Varmaan. Ja toisaalta jos ajatellaan, että käy joku ikävä asia, mun lähellä palo talo, niin ehkä ennen on niillä ollut kotivakuutusta. Mutta ehkä ennen on ajatellut, että se kyläyhteisö siinä niin lähitalot on auttanut, tuonut lapsille kenkiä tai jotain muuta semmoista. Mutta nyt toisaalta netin yli se apu voi tulla Rovaniemeltä tai Pihtiputaalta, missä se asia jotain toista ihmistä koskettaa, niin hän lähtee niin kuin mukaan siihen ja jeesaa. Ja tavallaan semmoinen osallistumiskulttuuri on tietyllä tavalla tullut myös helpommaksi. Ehkä nuorisotyössä on vielä, jos kärjistetään, niin meillä vahvasti uskotaan semmoisiin niin kuin luotuihin vaikuttamiskanaviin. Semmoiseen, että kun teet tätä, niin tulee skeittirampi. Että meillä vielä kauhean vähän tunnustetaan semmoisia niin kuin nuorten omaehtoisia tämmöisiä yhteisöllisiä juttuja, mitkä saattaa liittyä jossain kohtaa sit siihen omaan lähipiiriinkin tai globaalisti johonkin juttuun, mutta meillä ei kauheasti vielä nuorisotyössä näy tämän kaltaista toimintaa. Mutta ikinä ei ole ehkä nuorella myöskään ikinä ollut niin helppo vaikuttaa globaalisti asioihin, mitä nyt on. Ja niin kuin sanoit, niin me ei oikein nuorisotyössä tai ylipäätänsä nähdä sitä. Eikä arvosteta. Et enemmän me arvostaan sitä, että se vaatii sitä Hesburgeria tai skeittiramppia kotikylälle, mutta ei sitä, että se on vaikuttamassa johonkin luonnonsuojeluasioihin toisella puolella maapalloa verkot kautta. Kyllä. Että. Tai ylipäätänsä käy keskustelua jostain vihapuheen vastustamisesta tai mikä tahansa hänelle on sit se merkityksellinen asia, niin ne ei välttämättä tuu edes meille siinä asiakastyössä ilmi, kun me ei välttämättä osata kysyä. Me ei mielletä sitä ehkä harrastukseksi tai jotain muuta semmoista. Niin kuin me vielä vähätellään sitä. Kyllä. No yksi, mitä ei voi vähätellä, on viestinnässä kuva ja video. Se on ihan älytön määrä, mitä kuvia jaetaan päivittäin. Monta kuvaa sä jaat päivässä? No mä oon niin mummo, että mä en jaa päin. Mä sanotaan, että mä jaan viikossa ehkä 2. Okei, jos otetaan WhatsAppi tähän mukaan, niin ehkä sit 5. Mä oon ehkä aika samoin linjoin. Mutta ehkä tässä tavallaan se, että kun nuorisotyössä meistä on tehty tämmöisiä puhetyön ammattilaisia ja sit me joskus nuorisotiedotuksen aikana piti kirjoittaa pitkiä kondomin käyttöohjeita johonkin ja tavallaan meistä on niinku semmosia tehty, niin ehkä tavallaan siinä on myös semmoinen ammatillinen haaste, että miten me viestitään kuvalla ja videolla tämän pelkän puhumisen kohtaamisen, kasvokkaisen kohtaamisen lisäksi. Niin tässä on vähän dataa kuvista. Joo, se on ihan käsittämätön määrä, miten paljon kuvia jaetaan päivittäin. Tässäkin on kasvu ollut suunnilleen niin, että joka toinen vuosi toi on tuplaantunut toi jaettujen kuvien määrä. Esimerkiksi vuonna 2012, ei niin kauhean montaa vuotta sitten, niin jaettiin semmoinen 400 miljoonaa kuvaa päivässä, mikä sekin on hurja määrä. Mutta 2015 jaettiin semmoinen 3,3 miljardia kuvaa joka ikinen päivä. Ja me monesti mielletään, että se Instagram on ikään kuin se kuvien jakopaikka, mutta tässä ehkä tässä korostuu just se, että tässä näkyy toi WhatsApp ja Snapchat tuommoisena isona, niin on sanottu, että me ollaan viimeinen tämmöinen julkinen sukupolvi, eli tavallaan se, joka länttää sinne Facebookiin sen valin lomakuvansa, niin tässä näkyy ehkä se, että nämä tämmöiset välineet korostuu, jossa mä voin valita sen, kuka sen näkee. Et jos ajatellaan nuorten käyttöä, niin
Ehkä nämä on myös siksi suosittuja nämä Snapchatit tämmöiset, koska sit voi itse myös, ei tarvitse jakaa sitä kaikille kansalle, vaan voi valita sen, ketä jakaa. Plus se, että se kuvallinen viestintä on heille arkipäivää tapa toimia, kertoa semmoisia asioita, mitä me ei välttämättä siitä kuvasta osalta mennä eteenpäin. Mutta älä vielä mene. Mutta toisaalta ehkä se, että tärkeä muistaa, että se Instagram ei ole se ainoa niinku, semmoinen kuvajakopaikka. Et jos ajatellaan nuorten Instagramia, niin ehkä se on, sinne laitetaan se timanttisin otos tai joku semmoinen niinku hyvä kuva. Ja siinäkin nuorella saattaa olla kaksi Instagram-profiilia. Toinen on suljettu yksityinen, mihin tarkkaan valikoidaan, että ketä kavereita toteaa. Toinen on se julkinen, mihin sitten laitetaan varsinkin ne timanttiset kuvat sitten, ja jolla ehkä luodaan tietynlaista mielikuvaa myös, tai luodaan tietynlaista persoonaa itsestään. Valikoidaan tarkkaan, mitä halutaan näyttää. Ja jos vertaa taas aikuisten ja nuorten käyttöön, niin se saatetaan tyhjentää 3 kuukauden välein nuori ja aloittaa ikään kuin alusta, koska ajatellaan jo, että tavallaan ihminen on kehittynyt ja haluaa viestiä eri asioita, sitten taas versus oma Instagram, jos lojuu niin kuin päiväkirjatyyppisesti monen vuoden kuvat. Ja yhä enemmän kuvat on kertakäyttöisiä, että kun ne on kerran nähty, niin niille ei kauheasti enää arvoa ole. Mikä meistä tuntuu oudolta, koska me ollaan kasvettu siinä paperikuvien arvokkaassa maailmassa, missä jokainen kuva maksoi paljon ja ne säilytettiin ja laitettiin sinne voipaperin väliin kansioon, että se pysyy hyvänä. Niin. Ja se oli kallista, jos ajatellaan, niin, että piti miettiä jo ennen kuin sä otit sen kuvan, että haluanko mä nyt tästä tämän kuvan. Niin, sen takia ehkä niinku siitä viitekehyksestä on aika vierasta meille, että kuvia otetaan noin paljon, niitä jaetaan noin paljon, ja niihin ei välttämättä ikinä enää palata takaisin. Ja ehkä tavallaan se, että kun me ollaan nyt puhetyöläisiä, niin se, että miten mä kuvilla viestin siitä mun duunista, niin se haastaa meitä vielä kovasti. Ehkä tässä on myös huomionarvoista toi, että noin 4 alinta on tosiaan Facebookin omistamia, eli siellä on valtava datavirta, jota he analysoi. Kyllä. He ei omista sitä, mutta he analysoi. Ja hyödyntää sitä mainostarkoituksista. Mm. Kyllähän meidät on aika tarkkaan profiloitu, että millaisia ihmisiä me ollaan, ei pelkästään sen kautta, mitä me kirjoitetaan, vaan myöskin millaisia kuvia me otetaan. Et Facebook osaa hyvinkin tarkkaan tulkita, että mitä kuvassa on, ja sen perusteella mitä mulle kannattaa myydä. Niin. Onko kissan ruokaa vai vauvanvaippoja? niin ehkä se. Mutta tosiaan, jos ajatellaan tuosta WhatsAppia ja Snapchattia, niin ne on ehkä ne tämän hetken kuvan jakamisen hoppia, hippia, in jutut. Ja niin kuin sanoit, niin meille ehkä myös on välillä vaikeaa se, että me ei välttämättä osata tulkita niitä kuvia. Mm. Ja se kuva, tai me ylianalysoidaan vastaavasti niitä tai haetaan. Niillä on niin kuin iso merkitys niillä kuvilla ja vaikka niin kuin selfie, että on hyvin tyypillisiä tänä päivänä. Ja usein saatetaan ajatella, että se on vain selfie, että se nyt on räpsässyt tuommoisen laittaa huulettötterölle. Yläviistoon kuvan, mutta se selfie saattaakin viestiä paljon enemmän kuin pelkästään sen, että huulet on tötterellä. Se saattaa viestiä läheisille, millä tuulella mä oon, missä mä oon, mitä taustalla näkyy, tai muuta semmoisia juttuja, mitä jos katsoo ventovieraan selfietä, niin siinä ehkä näkyy vaan, että onko se hyvin fotaroitu vai ei. Siinäkin haastetta meille, että opittaisiin tulkitsemaan kuvia. Myös se tuottaa itse sen kaltaista sisältöä, että se on tulkittavissa oikein sinne toiselle puolelle. No sitten, en tiedä, onko tämä trendi vai miksi tätä voisi sanoa, että menee ehkä sinne verkkokulttuurinkin puolelle osittain, mutta yhä enemmän myös niin kuin kuvien lisäksi ja tekstin lisäksi, niin emojit, hymiöt on osa meidän viestintää, varsinkin nuorten viestintää. Joo, ja ehkä taas tässä on, jos otetaan niitä eroja, niin me käytetään niitä 4-5 yleisintä, jotka on jäänyt siihen puhelimeen tavallaan siihen useimmiten. Mutta toisaalta saa myös paljon palautetta, jos ei laita sitä hymyilevää emojiita sinne loppuun, että onko vihainen tai jotain muuta. Eli näissä on vahvasti semmoisia kulttuurillisia eroja myös, että Suomessa käytetään vaikka erilaisia emojiita kuin Kanadassa. Tai ei nyt kaikkia erilaisia, mutta erilaiset suosituimmat on erilaisia. Ja vahvasti semmoisia kulttuurillisia eroja. Ja näissäkin voidaan mennä hyvinkin pitkälle, että kirjoittaa vaikka kirjoja emojiilla. Muun muassa Moby Dick on kirjoitettu emojiilla ja Raamatusta ainakin jotain pätkiä on kirjoitettu emojiilla. Vaatii aikamoista kielipäätä, että osaa noita tulkita. Multa ei ainakaan onnistuisi toi kyseisten emojiin kirjojen lukeminen ihan tosta noin vaan. Joo, ei ihan tosta vaan. Joskus oli jossain lehdessä semmoinen tunnista bändejä ja ne oli emojiilla, niin se voi ajatella semmoisen vähän ristisanatehtävä tyyppisenä, mutta jos sitä pitäisi näin lukea, niin jäisi vielä lukematta, mutta onneksi tuossa on toi teksti tuolla alhaalla, että ei jää vielä Moby Dickin satu ymmärtämättä. Mutta emojiin
voidaan jo sanoa, että ne lasketaan kieleksi. Esimerkiksi Britanniassa tässä joulun alla niin eräs kielitoimisto tai käännöstoimisto niin haki palkkalistoilleen emoji-kääntäjää, joka osaa kääntää siis emoji-tekstiä englanniksi ja englannista sitten taas emoji-kielelle. Monta hakijaa oli? Siinä vaiheessa, kun mä katsoin, olisiko ollut kymmenkunta. Siinä on aika kovat vaatimukset. No voi kuvitella, jos ajatellaan. Ihan hirveän montaa ei löydy. Koska kääntäjällä on kuitenkin oma tämmöinen, miten pitää olla hyvä, niin ei ihan mene semmoisella tuommoisella, että mun mielestä toi olisi toi. Toisaalta, jos ajatellaan, niin tämä on myös semmoinen asia, mistä nuorten kanssa viestiä Skandeen nuorisotyössä ottaa oppia ja ihmetellään ja kysyä. Että jos menee nettiin katsoa tämmöisiä sanakirjoja, niin yhdellä tämmöisellä emojiin voi olla monta eri viestiä. Niin sitten taas se, että mikä se siinä yhteisössä on sen merkitys. Ja toinen niin kuin todiste ehkä tämän kielen tärkeydestä tai merkkien merkityksellisyydestä on se, että tuossa, tämäkin oli joulua ennen, niin Apple päätti, että kun on emojiissa toi persikka, niin se persikkahan näyttää vähän pyllyltä. Eikä niin vähän. Eikä niin vähänkään, ja on päätetty, että se persikka on nyt se pylly. Jos haluaa pyllyä viestiä, niin persikan kuva laitetaan. Siitä on yhdessä sovittu, että se tarkoittaa pyllyä. Ja Apple päätti, että se muutti sitä persikkaa niin, että se ei enää näyttänytkään pyllyltä. Se on sellainen sile ilman sitä viivaa. Ja siitä nousi ihan hirveä polemiikki netissä, ja ihmiset ärähti siitä, että hei, ei meidän kielestä voida yhtään niin kuin sanaa poistaa kokonaan. Ja Apple joutui sitten taipumaan, ne toi takas sitten tämän viivallisen persikan. eli tavallaan vähän sama, että kun me ollaan sovittu, että toi on pöytä, niin kaikille tulee mielikuva siitä, minkälaisia pöytiä on olemassa. Siitä, jos toi päätettäisikään, että ei toi pöytä. Se on sohva. Mä en tiedä, kuka on käyttänyt sitä johonkin muuhun viestintään kuin niinku takapuolesta viestimiseen. Mutta toisaalta nämä on taas sellaisia asioita, että jos kulttuuri on vieras, niistä saattaa, en mä tiedä, persikka, mutta jotain muuta emojiita käyttää tavallaan hassussa kohtaa. Kyllä. Tulee sellainen kielioppivirhe sit sille, joka lukee sitä sujuvasti, niin sen takia tavallaan on tärkeä niin kuin myös käydä sellaista vuoropuhelua siitä, mitä kieli tarkoittaa, mitä tämä pöytä tarkoittaa. Kyllä. Eli tulee tämmöisiä tulkinnallisia eroja. No se, missä myöskin tulkinnallisia eroja tulee, se, että me aikuiset käytetään monia somepalveluita ihan eri tavalla kuin nuoret. Kyllä. Tai nuoret löytää uusia käyttömahdollisuuksia vanhoille somepalveluille. Tässä on esimerkki Instagramista, joka toimii hyvin vaikka kirpputorina. Sinne sopivat hashtagit, niin saa myytyä vanhat farkut tai oreokeksipaketin tai niin kuin mitä vaan. Eli ehkä tavallaan tässä on, mitä halutaan tuoda, on se, että meillä on ehkä meidän sukupolvella vanhoilla ihmisillä niin semmoinen tapa, että mennään Torifiihin tai Huutonettiin tai nykyisin ehkä Facebook-kirpputorille tai johonkin muuhun, mutta nuorilla on monesti se tapa, että se oma palvelu, joka on tutuin, niin muokataan siihen käyttöön, jota halutaan. Toisaalta tämä on myös semmoinen, mikä nuorisotyössä on, että jos etsii tietoa jostain aiheesta, niin nuori saattaa etsiä sitä ensimmäisenä siitä hänelle lähimmästä vempeleestä, oli se sitten Instagram tai joku muu, tai YouTube, joka on paljon nuoret käyttää, niin tavallaan se, että sitten mitä sieltä löytyy tästä meidän ammatista ja genrestä, niin saattaa olla aika ohutta. Eli muistaa myös se, että monesti sitä tietoa haetaan siitä tutuimmasta välineestä. Se, mistä me ollaan aika pihalla monesti, on nykypäivän julkisuuden henkilöt. Some on tuonut ihan uuden tavan tavallaan päästä julkkikseksi. Tai joutua. Ja julkkiksena oleminen ei enää tänä päivänä tarkoita sitä, että sä pääset osallistumaan johonkin niinku kymppiuutisiin tai posseen tai johonkin niinku Arman Alisan showhun, vaan julkkis voi tarkoittaa sitä, että sä oot vaikka Instagramissa tosi suosittu. Tai ehkä myös niin päin, että julkisuuden henkilö voi olla tietyssä ryhmässä todella julkisuuden henkilö, ja sitten taas vastaavasti minä en tunnista häntä, että kuka hän on. Että semmoinen tietynlainen, jos ajatellaan taas sitä nostalgiasta 80-lukua, jolloin koko kansa tunnisti, kuka on Nipa Neumann, niin vastaavasti nyt mä en välttämättä tunnista tämän hetken kuumimpia somejulkiksia tai jotain muuta. Eli myös se, totta kai meille edelleen tehdään julkisuuden henkilöitä isolla rahalla ja nostetaan joku julkiksi, mutta paljon nousee sellaisia, niin kuin, voisiko sanoa, oman harrastuneisuuden, kiinnostuneisuuden kautta niin kuin, vähän sattumaltakin. Eli semmoiseksi, että he päätyy tekemään niin kuin
työtä, joka näkyy sit kaikelle kansalle. Mutta me kauhean huonosti tunnistetaan nuorten julkkiksia. Ja ne olisi ehkä tärkeää tunnistaa, koska onhan nämä ihan valtava isoja mielipidevaikuttajia. Mm. Niin kuin aina julkisuuden henkilöt ollut mielipidevaikuttajia, niin on nämäkin. Mutta nämä on ehkä niin kuin meiltä pimennossa, että me ei tiedetäkään, että mitä joku YouTube-julkis videoillaan puhuu, ja sillä saattaa olla niin kuin 400 000 tykkääjää tai seuraajaa, tilaajaa YouTubessa. Se vaikuttaa monen nuoren elämään tavalla tai toisella. Niin kyllähän meidän pitäisi vähän tietää, että mistä siellä puhutaan ja missä mennään. Jokaisen pitäisi vähän tutustua siihen somejulkkiksiin myös. Ja YouTubessa meidän on vielä helppo mennä meidän aikuisten niin kuin katsastamaan, että kellä se on nyt se suosituin V-vlogi tai jotain muuta, mutta sitten on paljon julkiksi, jotka nousee pelkästään Snapchatissa tai jotain muuta, mitä sanoit äsken Instagramissa, niin ne on vielä ehkä vielä hankalemmin löydettävissä, että mikä niissä on nyt se juttu. Mut helpoiten ehkä löytää, kun kysyy nuorelta. Niin helpoiten, joo. Hän varmasti tietää. Ja jos kysyy 20 nuorelta, niin saa varmaan 15 Kyllä. eri vastausta, eli se julkisuuskulttuuri on tietyllä tavalla myös hyvin pirstaleinen, eli siellä on eri tyypit tavallaan vahvasti jakautunut toiseen leiriin kuin toiset. Ja meillä on näitä niin kuin, näiden somejulkisten taustat on niin kuin laidasta laitaa, mutta vielä ei taida yhtään niin kuin nuorisotyön ammattilaista olla, joka on somejulkiksessa. Ne on ollut menneinä vuosina vaan BB-talossa. Kyllä.